Kello on vähän vaille 10. Me ollaan just kävelemässä tonne kauppakeskukseen. Vikapäivän Bostonissa lähtee tänään. Lähdetään tänä illalla pelin jälkeen tonne Nykiin. Siellä ollaan ja sit lähdetään takas Suomeen kohti. Ihan kiva ampala, niin kuin näitte. Mä unohdin siinä aamulla vielä kuvaa, mutta mä pelasin 3DS:llä siinä, että ei mitenkään niinku kauhean mielenkiintoista, mutta tälleen näin. Voitettiin 4-2, Pasta teki 4 maalia, oli tosi huikea peli ja nyt me ollaan lähdössä kohti New Yorkia. Jäljellä vielä 4 tuntia 25 minuuttia, me ollaan kohtossa Hallineessa. Ja tälleen mut lähtee sit ajamatka kohti New Yorkia. Ollaan vasta ehkä 9 aikaa perillä. Tällänä ihan kiva kaupunki tää Bostoni kyllä, että joo, tykkään, voisin tulla uudestaan. Yeah. No niin, hyvää huomenta. Me ollaan tällä hetkellä täällä New Yorkissa, kello on 7.22. Mä heräsin tossa 7:00. Ja mulla ei oo nettiä. Vähän ottaa silleen, kun pitää laittaa noin snapit, niin mun menee about 40 minuutin päästä umpeen. Että tulee vähän kiire. Kun ei oo sitä nettiä. Kun tässä hotellissa ei vissi oo. Tai jotain, että me ei saada sitä tälleen näin. Niin. Ihan outo juttu. Mut tää on ihan kiva hotelli. Mä voin näyttää tän teille, että nais. No niin, tässä on mun sänky. Mä oon yläsängyssä. Tosta löytyy telkkari. Sit löytyy kaksi tommosta ikkunaa, kun toisen vetää. Tää niinku tälleen näin. Noin. Älä jaksa. Sitten tommonen maisema. Oma kaukosäädin. Mun laturi. Meillä on tossa telkkari. Sitten tossa on vaatteita. Sitten mä en edes tiennyt, että tuolla on tommonen ja sit tossa on tommonen. Mun isi on tuolla suikussa. Sit
tuolta löytyy. Ui, nyt kyllä meni liian lähelle. Tuossa on meidän tavaroita. Ja tuolla alhaalla on isin tavaroita. No ne, me ollaan tällä hetkellä täällä Empire State Buildingissa täällä ylhäällä. Täällä on ihan kivat maisemat ja tälleen näin. Yeah. Huomenta, kello on ihan just 9:00, 8:00 ja me ollaan tänään lähdössä täältä pois. Tänään vikapäivä, me lähdetään kohta puoli, ehkä 2 tunnin, en mä tiedä. Me lähdetään jossain vaiheessa semmoseen isoon kauppakeskukseen, missä on kaikki vaatteet ja tämmösiä, niin näin sinne vähän ostoksille ja sitten me lähdetään kohti Newarkin lentokenttää. Siinä 6 tunnin lento kohti Islantia ja Islannissa 1,5 tunnin vaihto ja sitten kohti siitä kohti Helsinki-Vantaan lentokenttää. Juu. Olipa siinäkin puhetta. Tämmöset hankittu. Ihan siisti Adidaksen kengät. Juu. No niin, tultiin tää syömään Burger Kingin perus. Täältä näin. Tämmönen. Ja sitten kun syömään. Me ollaan just nyt matkalla. Me ollaan lentokentällä tällä hetkellä. Me ollaan tällä hetkellä matkalla tonne. Okei, siedän tässä. Me ollaan matkalla lentokoneelle. Mut heti houkuttavin. Hei, uusi uppari. No niin, olemme saapuneet Islantiin. Vaihdettiin just konetta. Ja nyt lähtee Helsinkiin lento. Mä nukuin tossa matkalla ja katsoin leffa, ettei siinä muuta. En mä jaksanut kuvaa, mä olin niin väsynyt.
Mut ne. Pohto Suomessa. Huhhuh. Väsyttää. No niin, eli olen tässä editoinut videota ja sain sen valmiiksi musiikit, mä lisään vielä himassa mun erittäin hyvin nappikuulokkeet.